Niinku mä en tiedä ketään muut 25-vuotiaista, ketä tekee Ragebot-videot. Niinku, mulkin tulee semmonen tunne, kun mä teen Ragebot-videoja, mä oon silleen, että mä oon vähän liian vanha tällaisen. Niinku, siksi mä just aina melkein poistan kaikki mun Ragebot-videot, kun mä ajattelen sillä, että mä oon liian vanha tohon. Vaikka mä oon vittu paljon nuorempi kuin 25. Niin, mä en niinku tajua, miten Tomppa niinku pystyy niinku jättämään niitä Ragebot-videoita, vaikka se on ihan vittu vanha. Se on vittu 25-vuotias, teet edelleen Ragebot-videot, niinku. Mekin on silleen, että mä oon melkein 20-vuotias, mä tein Ragebot-videot silleen välillä, niin vähän silleen. Mut silleen 20-vuotiaana mä en enää tee, mä oon silloin mä oon jo silleen, että mä oon 20-vuotias ja mä oon tekemässä mitään vittu Ragebot-videoita. Ja Tomppa on vittu 25. Niinkö. Mä en usko, että se on vielä tullut vanhimman tyypiksi, ketä tekee vanhin. Mä en usko, että vielä Tomppa on vanhin tyyppi, ketä tekee Ragebot-videot. Mä uskon, että 8 vuoden päästä, kun Tomppa on 33, niin mä uskon, että siinä vaiheessa alkaa vähän olla sitä vanhin tyyppi, ketä tekee Ragebot-videot. Mä uskon, että joku nuori, ei kun vanhin tyyppi, ketä on tehnyt Ragebot-videot, on joku 32, 31, 30. No, vanhin tyyppi, ketä on tehnyt Ragebot-videot, mut niinku silleen Tomppa tulee rikkoa sen ennätyksen ja sit se tekee 50-vuotiaana Ragebot-videon niinku mitään niinku. Vittu mikä kehitys mamma Tomppa sulla on. Ja mä en niinku tajun miten Tompalla on tilaajia, kun vittu se tekee pelkästään Ragebot-videot ja sillä on järkeviä videoita.